varmasti näitte noista äskeistä kuvista, että koville otti. Sitten ottelu Ghana-Uruguay. Pelattu 45 ja vähän päälle. Muntaarin vaarattoman näköinen laukaus painuu ohi Fernando Musleran ja Ghana johtaa 1-0. Toista puoliaikaa 10 minuuttia pelattu, Diego Forlanin vapaapotku. Nyt taas Richard Kingson on hieman väärin sijoittunut. Pallo painuu sisään 1-1, mennään jatkoajalle. Ja aivan jatkoajan viimeisillä sekunneilla tämä tilanne. Adiahin pusku. Luis Suarez torjuu sieltä kuin lentopalloille ja konsana maaliviivaltaan. Suarez siis tästä ulos, suora punainen, pallo pilkulle, viimeiset sekunnit. Asamoah Gyan ampumaan, tämä sisään ja Ghana välieriin. Chadang ylärima, joudutaan rangaistuspotkukilpailuun, jossa muuten Gyan pisti oman pilkkunsa sitten jo sisään. Mutta, ja tässä vielä Suarezin reaktio tuohon äskeiseen epäonnistuneeseen rangaistuspotkuun. Hän siis pelasti joukkueensa rangaistuspotkukilpailuun. Samane Adia, joka puski sen edellisen puskun, epäonnistuu myös rangaistuspotkukilpailussa. Sitä ennen John Mensah epäonnistunut. Ratkaisijaan Uruguayn Sebastian Abreu kylmän viileä chippivasurilla 4-2. Juhlat ovat varmiit alkamaan. Uruguay voitti tämän rangaistuspotkukilpailun siis 4-2 ja menee väliin.